Seuraavassa kerron, miten työhyvinvointi muutetaan euroiksi. Eli kerron henkilöstövoimavarojen tuotantofunktion periaatteen. Tarkastellaan yritystä, jossa työskentelee 400 työntekijää. He tekevät kukin teoreettisen säännöllisen vuosityöajan, eli 1900 tuntia vuodessa. Tästä kuluu rakenteelliseen ajankäyttöön noin 20%, eli se tarkoittaa lomia, poissaoloja, perhevapaita, koulutusta, HR-käytäntöjä. Ja loppuosa, eli 80%, vietetään työn ääressä. Tätä työn ääressä vietettyä aikaa voidaan tarkastella työelämän laadun avulla. Jos työelämän laatu on tasolla 60%, niin se tarkoittaa, että yrityksessä laskennallinen tehollinen työaika on 80% kertaa 0,6 eli 48%. Ja muu työaika on 32% tässä tapauksessa. Tällä tehollisella työajalla yritys tekee liikevaihdon ja jokaiselle yritykselle on tietty K-kerroin eli liiketoimintakerroin, jolla tehollinen työtunti muutetaan liikevaihdoksi. Eli se kuvastaa paljonko yksi tehollinen työtunti tuottaa liikevaihtoa. Tässä tapauksessa yritys tekee 100 miljoonaa euroa liikevaihtoa. Tästä otetaan pois kustannukset eli muuttuvat kulut, aineet, materiaalit, tarvikkeet ja ostopalvelut, jotka tarvitaan liikevaihdon tekemiseen. Eli 50 miljoonaa euroa, joka on 50% liikevaihdosta. Sitten on henkilöstökulut 25 miljoonaa euroa ja muut kiinteät kulut 15 miljoonaa euroa. Ja loppuriville jää käyttökatetta 10 miljoonaa euroa eli EBITDA, Earnings Before Interest, Taxes, Depreciation and Amortization. Nyt kun yritys lähtee kehittämään henkilöstötuottavuutta, niin se panostaa tuonne rakenteelliseen ajankäyttöön koulutusta ja HR-käytäntöjä. Jos siellä tehdään tehokkaasti hyviä HR-käytäntöjä, niin saadaan vaikuttavuus tänne työelämän laatuun, eli quality of working life. Jos työelämän laatu paranee 60–63%, niin se tarkoittaa, että tehollista työaikaa tulee 5% lisää. Ja suotuisissa markkinaolosuhteissa tämä tehollisen työajan kasvu voidaan muuttaa K-kertoimen avulla liikevaihdoksi. Eli tässä tapauksessa yritys pystyy tekemään 5 miljoonaa euroa lisää liikevaihtoa. Tästä liikevaihdon kasvusta otetaan muuttuvat kulut, eli aineet, materiaalit, tarvikkeet, ostopalvelut, jotka tarvitaan tämän liikevaihdon tekemiseen. Eli 2,5 miljoonaa euroa otetaan pois ja loppuosa menee käyttökatteeseen, eli käyttökate paranee 2,5 miljoonaa euroa. Eli jokaista työntekijää kohti tehdään 6 250 euroa parempi tulos. Lyhyesti vielä henkilöstövoimavarojen tuotantofunktio kokonaisuudessa. Liikevaihto on yhtä kuin K-kerroin kertaa henkilöstömäärä kertaa teoreettinen säännöllinen vuosityöaika kertaa 1 miinus rakenteellinen ajankäyttö, eli työn ääressä vietetty aika. Ja tämä pitää vielä kertoa työelämän laadulla. Käyttökate eli EBITDA saadaan, kun liikevaihdosta vähennetään kaikki kulut.